Tämä video osoittaa, kuinka miehellä on mutteri niskassa. Mikä? Mutteri niskassa. Mutteri. Pää pyöri. Nyt siellä on uppotukki edessä. Voi perkele. Siinä oli toinenkin siis. Ja nyt sieltä on tulossa. Näin tehtiin hommata. Karhujen muu. Valokuvaaja, videoitsija, maskeera ja J.S. Kallio joutuu myös logistiikkahommiin. Lopputeksteihin pitää laittaa, että Kyllä, mutta nyt pysähytään joku. Mä tuun soltaan. Soutelee. Niin, sä pääsitkö tässä kuvaamaan? Niin, mutta tällä videolla. Jos haluat, tai kameralla.